No niin, morjes. Lupasin näyttää teille spike-tailin uittamista. Ja nyt käydään sellainen uittotekniikka läpi kuin kapellimestariliike. Ja miten sitä uitetaan kapellimestarina, tätä kyseistä jikiä. Tämähän on sen tyyppinen jiki, että tämä liikkuu sun sormien päissä ihan koko ajan, eli elävä jiki. Eli uitto on hyvin pieni jakosta. Tehdään pieniä liikkeitä vavalla. Ja näytän tässä nyt lämpöisen veen tekniikan teille, miten se käytännössä tapahtuu. Eli otetaan kunnon heittoasento, heitetään, vajotetaan jiki. Tässä on nyt 9 metriä vettä. Annetaan rauhassa vajota se noin 9 sekuntia sinne veden alle. Kun siima menee ihan löysäksi, tässä sen näkee vielä hyvin tällaisessa tyynessä vedessä, niin silloin ollaan saavutettu se lakipiste eli se pohja. Ja spike-tailia on tällä lailla uitettava ihan lähellä sitä pohjaa. Pieniä nykäyksiä tehdään vaan vavalla ja annetaan vajota. Ja tää jatkuu aina tällä tavalla näin. Tää on tärkeä, että saavutetaan aina sitten se pohja, missä se on mahdollinen kuha on. Ja kesäaikaan ja nimenomaan lämpöisen veen aikaan yli plus 10 celsiusasteessa uittaminen pitää olla erittäin nopeeta. Eli toi vavan liike pitää olla todella terävää, että saadaan se piikkihäntä uimaan. Se on se oleellinen pointti tässä hommassa. Ja monta kertaa käy niin kuin yleensäkin kuhajikauksessa, niin kuha seuraa ja ahvenkin seuraa ihan lähelle tätä venettä. Ja tekee sitten ottipäätöksen, eli jikiä ei kannata kesken uiton vetää sieltä pois, vaan kannattaa uittaa ihan tähän vierelle tätä venettä, tämä kyseinen jiki. Ja tämä jatkaa vaan edelleen tätä liikettä, tällaista liikettä, rauhallista liikettä, ei kun nopeata liikettä, kun puhutaan kesäuittamisesta. Ja ihan rauhassa tuodaan kuitenkin tähän lähelle venettä. Ja tehdään sitä kapellimestariliikettä. Ja jos kala niin onnellisesti käy, että kala nappaa, niin sit vetään vaan kunnollinen vastaisku ja pidetään painetta vavassa. Ja hoidetaan kala kotiin. Eipä siinä sen kummempaa.